Terve! Mitäpä ihmiset? Niin, mä oon tässä sängyssä, koska mä haluaisin puhua päikkäreistä. Niiden, onko ne tärkeät vai ei? Mulle päikkärit on ihan tärkeät sillä lailla, kun mä tuun töistä tuolta koululta. Niin mukava sinne syödä jotain ja sitten ajattelet, että mennäänpä vähäksi aikaa nukkumaan. Sitten sä mietit, että nukut sen 15 minuuttia vai puoli tuntia. Mutta yleensä se menee siihen 2 tuntiin, jonka jälkeen mulla on pasmat vähän sekaisin, että missä on mitenkin, missä on maailma ja näin poispäin. Mitenkäs muuten teillä? Nukutteko te päikkäreitä ja kuinka pitkä se on? Mulla saattaa kyllä välillä vähän ehkä vahingossa mennä 3 tuntiin. Niin, aika pitkään, hehe. Joo. Onhan se vähän liikaa, mutta sitten se kostautuu yöunissa. Jonka jälkeen, tiedätkö, sulla on sykli valmis ja sitten sulla on vuorokaudenrytmi ihan sekaisin. Ei mikään ihme, että mä oon vähän välillä nukkunut huonosti, joo. Ja hei, sitten teillä on vielä mahdollisuus kysyä niitä kysymyksiä multa huomenna, kun mä tein sen videon, niin voi vielä kysyä. Niin, ja sitten piti sanomani, että huomenna on Dynamon peli kello 17 Koskihallissa PP88 vastaan. Siitä tulee tosi kova peli, joten eiköhän kaikki mennä katsomaan, kuinka Dynamo toivottavasti voittaa tämän pelin ja syömään muutama kisamakkara. Eiks jee? Joo, ei mulla sitten muuta. Se on moro.